Joo, mä oon Ruukissa ja kuvailen tässä nyt vähän näitä Ruotsinpyhtää Strömforsin aluetta. Täällä on kaunis pakkaskeli. Jaha, mä ajattelin, että mä otan pienen videopätkän tästä. Mun piti laittaa se suoraan. Kerrot, sinäkin olit täällä yritysbrunssilla mukana. Joo, mikäs tän hienommassa ympäristössä käydä brunssilla. Sä oot uusruukkilainen ja sinä täältä Kymijoen varrelta. Puhuttiin tuolla äsken myöskin tästä Kymijoen matkailusta ja kännyköistä ja shuttle-palveluista. Kyllä. Joo, kyllä. Täytyy ottaa tästä vähän maisemaa ympäriinsä. Ulkomaalaiset turistit kehuu tätä paikkaa ja sanoo, että on todella kaunis paikka. Tämmönen pieni panoraama. Tää on kaunis paikkakunta. Tääkin on ollut, kyllä tää vaatisi niinku just sitä markkinointia ja muuta. On se, mikä puuttuu nyt sitten tässä. Niinku, se pitäisi olla voimakkaampaa. Kuinka kauan te olette olleet? No mä oon asunut 6 vuotta tällä alueella. Joo. Mistä? Niin, sä sanot. Ja yhtä aurinkoista päivää. Elää ainakaan roskapussista. Eikö tää ollut se vihreä moottori? Käytännöllistä toimintaa. Niin 6 vuotta ollut täällä päin ja tullut pääkaupunkiseudulta itsekin, että joo. Hyvin viihtynyt. Niin ja sä asuit tai työskentelit Moskovassa? Joo, muun muassa, että olen Tää ei mene lehteen tähän, että tää on ihan, menee mun omalle verkkosivulle. Joo. Niin ja sä oot työskennellyt Venäjällä myöskin. Joo, semmoinen 12-13 vuotta. Joo. Hän on projektihommissa siellä. Joo. Pitkin Siperiaa leikkunut. Joo. No nää on sitten lämpöisiä nämä kelet vielä. Joo, ei tää on vielä ja parhaimmillaan menee minus 70. Se on aika kovaa kyllä. Se on 50. Tuossa on pajakahvila. Nää on vaan kesällä auki. Että. Joo, ja siinä on hyvä terassi kesällä, että kyllä. Että siellä porukat viihtyy, istuskelee päivät pitkät. Joo. Ja tossa on joku toi... Se on hostelli. Hostelli. Krouvinmäki. Onks tällä... Tää on päätalo tässä Ruukki-alueella. Niin ja sen omistaa tää Schneider Electric. Joo. Onko se niillä niinku tällainen klubi? Joo, klubityötä. Tai asiakas. Heidän asiakkaat syövät siellä ja majoittuvat mahdollisesti. Ja tuossa on toi Fisherman, eikö se ollut hän on ahvenskoskelainen elämysmatkailuyrittäjä Ben Henriksson. Joo, kyllä. Ja hänellä on toi auton kyljessä oleva laiva ja hän tekee risteilyjä tilauksesta ja kalastusmatkoja erityisesti. Kyllä. Niin ja toi Krouvinmäki, niin se on Suomen suurin savitalo. Se on joo. Ja tuolla on Ruotsinpyhtään kirkkokin taustalla. Joo. Tämähän on sitä vanhaa Ruukkia. Ja tässä oli naulapaja tai mikä se oli. Kyllä joo. Ja tuolla museo tässä, lukee toi museum, niin siellä kannattaa käydä tutustumassa, koska siellä on näitä tuotteita, mitä täällä Ruukissa on aikoinaan tehty maatalouteen, muun muassa välineitä, kuokkia ja lapioita. Ja sitten muun muassa Suomenlinnaa, kun restauroitiin, niin nämä naulat Suomenlinnaan tehtiin tässä Ruukissa. Joo. Okei, mä taidan päättää tämän jutun tähän. Tuolla on vielä toi Ruukin se symboli, letkumaja, niin, eli se on niin tämän paikallinen Eiffel-torni. Joo. Tämä lähetys päättyy tähän. Pysäytä. Aina tulee